Jaha. Tervepä sunnuntakipäivä. Takipäivä sunnuntakipäivä. Joo. Tää nyt lähtee tuota kakkoskuutosta nyt. Kaksi kertaa kutosta parrua. Yksi kappale tarvittoo siihen tukitoimen. Muuten siellä on kakkoskakkosta on tuolla vinnille ja kakkosnelosia on. Mutta siihen yksi oli kakkoskutonen hetkinen torstaina. Mä milloin kun se keskiviikkona kävi silloin, niin mulla se yksi kakkoskutonen oli. Nyt pitää hakea vielä yksiin. Sillä on niinku siihen, kun joudutaan vahvistamaan niitä pehmenneitä parruja, niin siihen. Niin sitä runkoa on näin by hand. Käsin se otan. Minä en oikeastaan nyt. Ensimmäisenä minä olisin siirrynyt noita tuolta. Tähän tuo lämpihän tuu vielä viikolla. Niin minä en nyt ruvennut vielä siirtelemään noita lavoja tuolta minnekin. Eikä tuota käynnistelemään pakkasella. Minä tosiaankin myös maanantai periaatteessa pitäisi maanantai piästä tuota eteenpäin. Maanantai piästä eteenpäin, kun tuota laittaa tuon mitä siellä on nyt, niitä siellä pitäisi tarvikkeet olla, nyt on ruuviakkia. Nauleja se tuopi itse kirvesmies. Tässä ainakin maanantai piästä. Äkkipä sitä tempaseppoa. Äkkiä tempaseutuuta. Käymäänpäs tiellä. Prääkärissä vielä ne lauvat on. Jällä sitä on monenlaista parrua. Ja kakkoskutostakin siellä on. Pitäis kaiken järjen mukka olla tiellä. Tänne ensin piässä. Onpas ahat. Mä jo piästä. Kakkoskutosta. Nyt ei hirveen pitkä pätkä kyllä. Jonne meni kuitenkin. Tiellä niitä on vaikka mitään. Tuossa se olisi jo heti kärkeen. Tässä ilkeästi kilahti. Kakkosneloksia. Tuossa se on. Tämä kakko, tuo ei ole kakkoskutoa. Kakkosneloksia. Arroa, kuntoarroa kyllä on. Siinä mielessä ei tarvitse ihmetellä. Tuossahan se on tämä suuhu. Kyllä se aika suora on. On aika pitkä, mutta parempihan se on liian pitkä kuin lyhyt. Helpompi lyhentä kuin oikein jatka. Tämä riittää aina. Meidänpä se siitä. Tää sitten maanantai. Tässä on niitä. No, katsotaan sieltä tullaan niitä pätkiäkki pitää. Pätkiäkki on siellä, niin tos sitten vaikka kauhat tai trukkipiikit, niin sopi tuosta
parvekkeelta sätkiä niitä siihen kauhan sitten. Joo, perse jäi kiinni. My ass is stuck. Stuck. Stuck sun mykket. Näytän ihan kiinalaiselta. Chinese people. Chinese happy people playing. Kyllä semmonen kappalekin on. Chinese happy people playing. Vai olikohan se jokin tuommoinen biisi oli. Biisinikkari oli nikkertunut. Niissä on kaksi, nyt on kaksi näitä lankkua. Kakkosnelosta on. Ja sitten tuota iso kasa on siellä kakkoskakkosta on. Eli siitähän sitä alkaa sitten. Sitten niin tota. Minä nelosparrua tarjosin, että tarvitsetko nelosparrua, mutta ainakaan vielä niin, että ei teekin. Nelosparrua tarvii. Sinähän on se. No nyt joutuu vähän tekemään siihen oikaisemaan sitä. Tukemaan ja oikaisemaan sitä, mistä on notkahtanut. Muutenhan sinä kun se peräseinän runko. Ja tuota, sitten sitä on. Tein nyt periaatteessa. Mä ammattilainen en ole rakennuksessakaan. Enkä missään muussakaan, mutta en rakennuksessakaan en ole. Mikä ammattilainen, niin tuota. Pari päivää se runko ja siihen tullut kakkoskakkosta koulaukset siihen muihin, jotta sulla on se tuulatun rako. Sitten näyttää päässä jo eristä. Ehkä en näy. Voi paha mennä sanomaan, kun ei tiedä. Elässä mistä, että oot tiennyt. Tulee tietämään mistä. Paha mennä sanomaan. Päät repyytees. Päät repyytees. Tulloo vielä pääentös, tulloo päät repyytees. Ja sitten, kun siihen mentellä muuten lunta hiihtää sattu. Päät repyytees. Mitenköhän minä tämän tuonne saisin? Ei tämmönen niin vaan nouse pysty kun pitää. En nouse. Saiskohan tuon tuolta vejettyvä? Aika raskastuu. Tuolta. Tässä käy kokkelemaan. Tiiä ennekä kokkeen. Tänne sitten on tuossa. Se on noita. No, sitten on kyntteli. Texas Instrument. Texas Reins. Joo, tuolla on kakkoskutosta on tuolla ja nyt tästä saa vähän selvää, että mä oon tuota. Niin, eli tuo on, saa sitä selvää, tuosta on, nuo on pehmentynä tuolla. Ja tästä eistä, niin se joudutaan korvumaan kakkoskutoilla, että tuohon kylkeen jo tulee. Sitten pääsee tekemään tuota runkoa siihen.
Sitten mä perään seinä. Mistä sitä piässä yhtään tehoa. Nostasin tuon tänne, jos ikinä pystyn. Mihinkään. Jos tuo kamera tuosta tipahtaa, niin on muuten paskana. Tätä on paska homma. Shit happens. Katsotaanpas. Pystynkö minä tämän nostamaan. Paskattua kiinni. Ei, nyt minä jäin perin ja pölli tuoksi. Joo. Siinä on kakkoskuutosta. Vaikea huonoista parvekkeelta. Olisi kyllä ollut kappale varmasti. Ihan varmasti kappale. Niin siinä se nyt on. En tiedä, pannaanko myö ensin. Kunhan se tekee tuon, vahvistaa tuon. Ja perää sen, että missä vaiheessa. Ruvetaanko sitä jo sitten, kun tästä jo otettiin, purettiin näitä lautoja pois, että laitetaanko me ensin tämä lattia. Periaatteessa tähänhän ei tarvitsisi, kun paksut paneerit tulloo, tai en minä tiedä, että mitä tähän pitää tehdä. Mitään minä. Eli ruvetko minun kanssa pelleille. Että laitetaanko se jo tähän jo, että ensimmäiseksi ne lattialankut. Kun tähän ei muuta tarvitsisi. Mitään lisäeristeitä tähän ei tänne laittaa, koska tuo kellar, tuo etteinen tuosta alta on niin sanotusti lämmin pitäisi olla. Se ei vaikka lämpö tulisi tänne läpi tuosta, niin se ei haittaa mun mitään. Se lämmittää tätä huonetta. Hyönettä. Tai katoottaan. Tosinkin tämä on, joka on männä siinä. Nuo parrut, tuo on pehmentynä. Ja tässä tämä parru on pehmentynä. Parrua perseeseen. Ne uusit tänne. Tää katsoa sitten ensi kesänä. Sen, että ottais no niin paljon tavaraa tuossa. Että no tavarat, no levyt ottaa niin osa kerrallaan pois. Siirrellä näitä tavaroita ja ottaa näitä levykerrallaan pois ja se muovi tuolta välistä. Se on se kaiken pahan alaku ja juuri. Ei olisi mitään ollut, jos ei muovia ei olisi ollut tuossa. Yhden aikoina isähän se on tuon. Sitähän silloin se on pitti hyvän, että siinä muovi tullut. Ja se on ollut kai niin kuin tuo tuon karhun taljoin niin kuin semmoinen, että ne ei pöliisi. Ja muovi pantu siihen pian. Sitä ei arvo. Sillä monen kohti on käytetty muovia, koska sitä on pietty, että se on hyvä juttu. Mutta tässäkin on laitettu. Siinä tämä ei ole ollut, no on nyt toistikin tämä vuotta ollut tämäkin. Joo. No, en tiedä, nossossa. Ellä sen mitään. Lunta roppaa pikkuhiljaa. Hiihtelee, hiiputtelee. Täältä minä pien sitten noita. Sitten näitä kan. Puheita pien sitten tota. Kiljuvalle kansan joukolle sitten täältä puheita pien sitten täältä. Jaan viisautta niin on.
kaikki kansa on sitten on niinku tuhansia, satoja tuhansia ihmisiä tässä sitten vilikuttelee sieltä järven puolella. Totta lentää tuo hävittäjät lentää yli tuosta lähtee. Nää vilikuttelet ja poruka. Joo, eipä sinne mitään. Kato ottaa. Hyvä kun sais tämän pois nuo levyt ja tota levyt poikki. Pääsis tämän. Nyt kun ei tosiaankaan jos ei ole pakkasia, niin tämä olisi nyt ihan hyvä aika nyt se niin kuin eristämisse asti saisi tämä. Niin tämä olisi sitten eristetty vaan suopi. Se on noilla piirlevyillä kohtuu nopeinta se eristäminen. Niin tuota, sittenhän tämä alkaisi olla. Tähän sinällään, mikään nyt palatsi tulee tästä, mutta semmoinen toimistohuone vähän semmoinen velihuone. Täällä sitten se on muna pystyssä istuu. Välillä pilikuttelemassa parvekkeella huutaville kansan joukoille. Joo, eipä sinä mitään katsottu.